No niin, terve. Mä oon Sara Mäkäräinen, erityisasiantuntija monimuotoiset perheet -verkostosta ja puhun perhenäkökulmasta ja monimuotoisista perheistä mediassa. Perhe on siinä mielessä kiinnostava teema, eli meillä on kaikilla ehkä jonkinlainen näkemys tai kosketus perheisiin ja perhesuhteisiin. Perhe on läsnä jollain tavalla meidän kaikkien elämässä. Perheet on myös todella monimuotoisia ja jo tähän kuvan porukkaan kuuluu yli kolmasosa suomalaisista lapsiperheistä ja siihen noi tahatonta lapsettomuutta kokeneet sitten päälle, joita on noin joka viides suomalainen lasta toivova. Tämä tapa niin kun lähestyä monimuotoisuutta on nyt vain yksi, pitää tässä vaiheessa jo sanoa, eli tämä porukka perustuu siihen, että meidän monimuotoiset perheet -verkostossa on 10 perhejärjestöä, jotka edustaa näitä perheporukoita. Eli monimuotoisuutta on myös paljon muunlaista, mutta nämä mun esittämät pointit pätee moneen muuhunkin tilanteeseen. Perheiden monimuotoisuus on ollut oikeastaan aina, että se ei ole mitenkään uusi ilmiö, mutta se mikä on uutta, niin on, että me ollaan jollain tapaa niin kuin yhteiskunnassa valmiimpia tunnistamaan näitä tilanteita ja vastaamaan myös perheiden erityistarpeisiin. Ja tämä näkyy esimerkiksi lainsäädännössä. Hyvin vahvasti meille on tullut ei ainoastaan tasa-arvoista avioliittolakia, vaan myös monenlaisia parannuksia, muun muassa äitiyslakiin, lapsen huolto- ja tapaamisoikeuslakiin ja niin edespäin, perhevapaisiin ja esimerkkejä on vaikka kuin paljon. Lisäksi palveluissa, perhepalveluissa ja esim. Työelämässä tunnistetaan näitä erilaisia perhetilanteita paljon, paljon paremmin nykyisin. Tässä on tällainen positiivinen henki nyt tässä mun esityksessä. Ja sama pätee mediaan. Kuvasto on monipuolisempaa ja mikä on tosi tärkeää, niin niitä samastumiskohteita alkaa olla vähän enemmän tarjolla. Tässä on nyt muutamia esimerkkejä, mitä tosi nopealla googlaamisella ikään kuin löytyy, eli siellä monenlaisia eri esimerkkejä siitä perheiden monimuotoisuudesta, myös jo ihan niin kuin kiitettävästi tällaisia ikään kuin jo tabuaiheita, esimerkiksi tuossa lapsettomuushoito ja työn yhdistämisen kysymyksistä, isien asemasta, miehet ja perheet ylipäätään, menetyksestä, isien surusta, eli tällaista monikerroksellista monimuotoisuutta osataan jo lähestyä. Tuossa on myös sijaisvanhemmista, sijaisperheistä, perhehoidosta, eri näkökulmista. Myös niin kuin näkyy aika lailla eri tavalla silleen, että raportoidaan esimerkiksi tutkimustuloksia, mutta sitten on myös tuollaisia naisten vinkkilistauksia ikään kuin, että miten viisi uusperheen tavallisinta ongelmaa ja miten siitä päästään eteenpäin ja näin edespäin. Eli tämä on niin kuin positiivista kehitystä, että se monimuotoisuus kyllä tietyllä tapaa näkyy. No, tässä on muutamia vinkkejä, mitä mä keräsin, ja näistä varmaan osa onkin aika tuttuja teille, mutta hyvä muistutus. Eli aina kun on kyse perheestä ja vaikka haastateltava kertoo omasta perheestään, niin on tärkeää antaa ihmisen itse määritellä se. Eli hyvä nyrkkisääntö on se, että jos lähdetään ihmisen perhetilannetta ulkoapäin määrittelemään, niin mennään aika todennäköisesti metsään. Oletuksien välttäminen on tässäkin tematiikassa hirvittävän tärkeä, ja yksi väylä siihen on kielenkäyttö ja inklusiivinen kieli, eli miten me puhutaan sekä niissä kohtaamistilanteissa, kun ollaan jollain juttukeikalla, kun siinä painetussa tekstissä tai ylipäätään vaikka mediahaastatteluissa, videoissa ja näin edespäin. Eli puhutaanko vaikka vanhemmuuksista vai isistä ja äideistä ja tätä rataa. Sitten on tosi tärkeää muistaa, eli myös nämä perheporukat, niin kukaan ei ikään kuin anna sitä koko kuvaa siitä sisäisestä monimuotoisuudesta, eli kukaan ei edusta koko porukkaa, vaikka uusi perhe tai naisparit tai näin edespäin. No sitten pari tosi tärkeää juttua, eli joissa ehkä sitten on enemmän mun mielestä tekemistä vielä tässä vaiheessa, eli se moninaisuuden olisi hyvä antaa näkyä myös niissä jutuissa ja tarinoissa ja uutisissa ja kertomuksissa, jotka ei nimenomaisesti käsittele moninaisuutta. Mennään tähän kohta enemmän. Myös ehkä toinen tärkeä pointti on toi, että joka kerta, kun esimerkiksi, no oikeastaan minkä aiheen kanssa ollaankin tekemisissä, niin on tosi tärkeää niin kuin pysähtyä pohtimaan sitä, että vahvistaako se juttu jollain tapaa stereotypioita, miten sitä voisi sitä
aihetta lähestyä ehkä silleen, että se ei vahvistaisi niitä stereotypioita, mutta sitten mä ymmärrän tämän, että siihen liittyy myös tämä, että miten niin kuin kertoo vaikeista aiheista. Ja tästä yksi klassinen esimerkki on tämä yksinhuoltajaperheet, yhden vanhemman perheet. Eli miten me ratkaistaan, näihin ei ole mitenkään yksinkertaisia välttämättä vastauksia, eli miten me vältetään se, että me ruokitaan tällä stereotypia vaikka niin kuin sankari yksinhuoltaja vanhemmasta tai uhri yksinhuoltaja vanhemmasta, mutta sitten toisaalta on tosi tärkeää tiedostaa, että meillä on vaikka yhden vanhemman perheillä on korostunutta työttömyyttä, siellä on jos on kotitaloudessa vain yksi ansaitseva vanhempi, niin siellä on kahden vanhemman perheitä todennäköisemmin esimerkiksi taloudellisia haasteita, siellä on työ- ja perheen yhteensovittamisen haasteita, jotka on ihan omanlaisia, ja näistä pitäisi pystyä jollain tapaa kertomaan ja niistä puhumaan. No sitten tämä toinen kuva tässä slaidissa niin on mun suuresti rakastamastani Politiikkaradiosta, ja oli niinku erinomainen haastattelu siellä jälleen kerran Anselinistä, joka siis on PAMia johtanut 17 vuotta, ja sieltä nyt sitten jäänyt pois, ja oli siis alleviivaan todella, että oli erinomainen haastattelu, mutta lopussa siinä sitten keskusteltiin Anselinin lapsettomuudesta. Ja hyvä keskustelu olikin, se on sellainen niin kuin ikään kuin ehkä tietyllä tapaa edelleen vähän tabuaihe, josta on syytä keskustella, mutta jäin miettimään, että olisiko 17 vuotta ammattiliittoa johtaneelta mieheltä kysytty hänen lapsettomuudestaan ja siitä, miten tämä niin kuin työn ja perheen yhteensovittaminen on tässä tapauksessa onnistunut. Eli rohkaisen suuresti niin kuin keskustelemaan tästä aiheesta, mutta myös juuri jälleen myös miesten kanssa, koska se jos joku on tabuaihe, miesten lapsettomuus ja lapsettomuuden kokemukset. Tässä on muutama esimerkki tästä, kun sanoin tästä, että monimuotoisuuden soisi antaa näkyvän myös niissä jutuissa, joissa sitä ei nimenomaisesti käsitellä, niin tässä on pari hyvää esimerkkiä, missä näin on tehty. Eli tuo ylempi juttu oli vuokralla asumisesta ja asunnon ostamisesta, ja siinä nyt sattui olemaan tällainen miespari. Ja tuossa alempana on meidän perhelehden imetystä koskeva juttu, jossa oli sitten tällainen somalitaustainen perhe, ja siitä ei niin kuin ikään kuin tehty numeroa, vaan tällä just monipuolistetaan sitä kuvastoa. Näitä ei ihan niin helposti löydäkään. No sitten se, minkä toisin tässä vielä esiin, eli se ikään kuin yksi näkökulma, mitä on syytä pohtia aina, kun näiden asioiden kanssa on tekemisissä, on se, että me tosiaan nähdään se perheiden oma ääni on tärkeä. Ihmisten oma ääni on tosi tärkeä saada kuuluviin, ja varsinkin heidän kohdalla, jotka ei ehkä sitä ääntä niin helposti muuten saa kuuluviin tässä yhteiskunnassa. Mutta me ei voida niin kuin ikään kuin sysätä sitä vastuuta ja niin kuin velvollisuutta sivistää, kouluttaa, tiedottaa muita ihmisiä niille, jotka ehkä jo valmiiksi elää vaikka tosi kuormittavassa elämäntilanteessa jonkun läheisen menetyksen takia tai jo kokee arjessaan syrjintää näitä mikroaggressioita tai ihan vaan ohitetuksi tulemisen kokemuksia jatkuvasti. Eli se on hyvä tiedostaa. Ja toki niin kun, meillekin tulee paljon haastattelupyyntöjä esimerkiksi, että tarvittaisiin tällainen ja tällainen perhe, mutta et aina se ei ole ikään kuin meillekään eettisesti mahdollista kuormittaa näitä perheitä näillä jatkuvilla haastattelupyynnöillä. Tässä on niin kuin hankala dilemma. Mutta tässä kohtaa mä ehkä rohkaisisin nostamaan näitä aiheita esille ja haastaa keskusteluun myös muita tai kaikkia. Eli mikä tahansa aihe tai ikään kuin tilaisuus on kyseessä, niin voi olla niin kuin mahdollista nostaa näitä esimerkiksi syrjinnän tai ohitetuksi tulemiseen tai normeihin ja stereotypioihin liittyviä ikään kuin teemoja. Kuten mä tuossa aiemmin sanoin, niin perhe on myös sellainen, mikä niin kuin monesti läpileikkaa monia asioita, eikä vaan sitä ikään kuin perhetematiikkaa. Ja tämä on ehkä se mun viimeinen pointti oikeastaan, eli meilläkin on niinku aika, niinku siinä aiemmassa slaidissa, jossa oli paljon niitä perhetemaattisia otsikoita, ne on tosi hyviä, mutta et ehkä vielä mahtavampaa olisi nähdä, että miten se perhe ja perhesuhteet ja se monimuotoisuus näkyisi myös niinku muissa aiheissa. Et on, no yksi hyvä esimerkki on tämä korona.
tilanne, koronakriisi, eli siinä ikään kuin se aihe ei ollut perhe, se ei ollut siellä Hesarin perhetoimituksen piirissä, missä niitä juttuja tehtiin, vaan et se oli, kyse oli koronasta, mutta sitä katsottiin perheiden näkökulmasta. Ja tämä on tosi hyvä tapa, koska myös me tiedetään, että tällaisilla niin kuin perheaiheisilla jutuilla, perhelehdillä, perhemedioilla, niin on aika sukupuolittunut yleisö. Eli on myös tosi tärkeää, että me saataisiin jotenkin tätäkin tematiikkaa jotenkin vähän läpileikkaavammin, ehkä myös sinne politiikauutisiin, talousuutisiin ja näin edespäin, jolloin sitten me voidaan niin kuin ikään kuin ehkä tavoittaa myös uusia yleisöjä ja monipuolistaa sitä kuvastoa ihan kaikille, eikä vaan niille, jotka on jo lähtökohtaisesti kiinnostunut näistä asioista. Eli kannustan tosi vahvasti ikään kuin haastamaan, ja tässäkin on niin kuin tosi vahvasti näkyvillä se, millainen niin kuin ikään kuin valta ja vastuu toimittajalla voi olla, ja toisaalta mahdollisuus vaikuttaa näihin asioihin kysymällä oikeat kysymyksiä. Kiitos.